Terve! Minä olen Jukka Kopra, lappeenrantalainen isä, yrittäjä ja kunnallispoliitikko. Huhtikuussa pidetään eduskuntavaalit ja minä vien Etelä-Karjalan eduskuntaan. Lappeenrannasta, Lappeenrannan talousalueelta ja Etelä-Karjalasta tarvitaan oma vahva kansanedustaja, joka vie tämän alueen asioita eteenpäin valtakunnan politiikassa. Kukaan muu mistään muusta kaupungista ei meidän asioistamme tiedä eikä ole niitä niin hyvin motivoitunut hoitamaan kuin alueen oma henkilö. Etelä-Karjalasta pitää viedä monta asiaa eteenpäin. Verouudistus on tulossa, pitää pitää huoli siitä, että tuloverotus nousee ja että yritysverotus säilyy sellaisena, että se motivoi yrittämiseen. Savupiipputeollisuuden katoamisen tai hiipumisen myötä meiltä on täältä hävinnyt paljon työpaikkoja ja tulee luoda pienimmille yrityksille otollisia olosuhteita, jotta tänne saadaan lisää toimintaa ja sitä kautta lisää työpaikkoja ja sitä kautta töitä kaikille. Perheen pienimmistä pitää pitää huolta. Meidän tulee tarjota vaihtoehtoja päivähoidolle ja olla erilaisia tapoja toteuttaa sen. Tähän tarvitaan valtion apua. Meillä Suomessa on yksi maailman parhaimmista koulujärjestelmistä, mutta valitettavasti varmaankin Euroopan surkeimmassa kunnossa olevat koulurakennukset. Ja sille tulee tehdä jotain, se on suunnaton kustannuspotti, siihen tarvitaan valtion apua. Onneksi meillä on täällä yliopisto ja Etelä-Karjalan ammattikorkeakoulu. Ne pitävät meidät henkisessä eturintamassa, emmekä ole peesaajia. Niiden kehittyminen ja säilyminen täällä tulee varmistaa ja turvata. Se on myös kansanedustajan tehtävä. Ympäristöstä tulee pitää huolta. Tässä Lappeenrannan lähistöllä ympärillä meillä on ainutlaatuinen ekosysteemi eli Pien-Saimaa. Se ei oikein voi hyvin, se tarvitsee meidän kaikkien apuamme. Kukaan muu ei sen eteen tee töitä kuin me, ketkä Saimaan rannalla asumme. Se pitää viedä eduskuntaan. Kannattaa myös muistaa, se monesti unohdetaan, että Lappeenranta on yksi EU:n suurimmista itärajakaupungeista. Kaikki Euroopan unionissa tehtävät päätökset, jotka koskevat jollain tavalla Venäjää, näkyvät ja tuntuvat ja vaikuttavat täällä Lappeenrannassa ja vaikuttavat tähän Etelä-Karjalaan ja meidän eteläkarjalaisten elämään tosi paljon. Nämä asiat kannattaa pitää mielessä ja on pidettävä mielessä, kun päätöksiä Helsingissäkin tehdään. Minä vien Etelä-Karjalan eduskuntaan. Vaalit pidetään huhtikuussa. Muista äänestää.